Mä olen Janna Rantala, mä olen lasten psykiatri, pari- ja perheterapeutti ja myös lasten tämmöistä traumaterapiaa on opiskellut. Ja tulin puhumaan siis kaverisuhteista, kiusaamisesta, ylipäätään lapsen sosiaalisten suhteiden tukemisesta päivähoidossa. On se sitten perhepäivähoito tai päiväkoti. Mä itse työskentelen paitsi terapeuttina ja sitten ihan lääkärinä, lasten psykiatrina, niin koulutan aika paljon ja sitten työnohjaan koulujen erilaisia ammattiryhmiä ja myös päiväkodin varsinkin erityisryhmiä. Sitten mulla on itselläni koululainen ja sitten kaksi eskarilaista. Eli on sitten päiväkoti maailmassa myös heidän kautta. He on kunnallisessa eskarissa ja päivähoidossa ollutkin. Mä oon kirjoittanut kaksi kirjaa. Muutenkin kirjoitan aika paljon, siis kolumneja ja muita. Kaksi kirjaa mä laitan nää nyt tästä kiertämään. Toinen on kasvatusopas, äitiällä tottele kaiken maailman kasvatusoppaita, myöskään tätä siis ei tarvitse totella. Ja toinen on parin taju, parisuhde lapsiperheessä. Nämä on molemmat Kummeruksen kustantamia ja toinen on, tämä parin taju on tältä keväältä ja toi on pari vuotta vanha toi äitiällä tottele. Mä kirjoitan tällä hetkellä Hesariin ja sitten meidän perhelehden, mulla on ollut pitkään kysymysvastauspalsta ja sitten omaa blogia ja näin. Mutta täällä siis kaverisuhteista ja kiusaamisesta. Tässä alkuun jo kuulita, joku on tullut enemmän kuulee kaverisuhteista. Harmi, koska mulla on enemmän tästä kiusaamisesta, mutta tässä saattaa kuitenkin nyt kysellä monenlaista ja toivonkin, että kommentoitte myös tässä kesken luennon, että en mielelläni en papata 1,5 tuntia ja sitten vasta palaa kysymyksiin. Mä oon ajatellut nyt siis kaverisuhteiden ja kiusaamisen osalta, että puhutaan niin kuin mitä on ennaltaehkäisy. Mitä on kiusaamisen ennaltaehkäisy lapsiryhmässä tai yksittäisen lapsen kohdalla? Miten voidaan rakentaa sellaista ryhmää ja yhteisöä, missä kiusaamista on mahdollisimman vähän? Jos kiusaamista on tapahtunut, niin miten sitä tapahtunutta selvitellään? Se on ihan älyttömän tärkeä asia. Ja ehkä oman kokemuksen perusteella se on niin kuin se vaikeampi kuin tämä ennaltaehkäisy. Ja sitten kolmantena osa-alueena roolittamisen purku. Mä palaan siihen tarkemmin vielä, mutta mä tarkoitan sillä sitä, että olisi kauhean tärkeää, että lasten kohdalla tai aikuistenkaan, mutta lasten kohdalla ei tehtäisi niitä rooleja, että joku on kiusaaja ja joku on kiusattu, niin että ne jää jotenkin pysyvästi päälle. Et siinä meillä aikuisilla on todella iso osuus. Se tuhoaa lasten kaverisuhteita pitkällä tähtäimellä. Et näitä kolmea aluetta. Jos jotkut aikaisemmin ollut mun luennolla tai muuta kautta kuullut, niin mä kaiken elämässä, mitä ikinä vaan vastaan tulee, niin mä tämmöisen niin kuin kolmen pointin kautta käyn läpi. Tiedän erään poliitikon, joka varasti 3 pointtia, niin mulla ne menee näin. Haasta omat ennakkokäsityksesi. Mihin tahansa asiaan törmäät? Lasten kaverisuhteet mietityttää, on tapahtunut kiusaamista kotonaan, kumppanin kanssa ongelmia, niin aloita siitä, että pysähdyt ja mietit, että mitä mä oikeastaan ajattelen tästä asiasta. Mikä on mun totuus? Mistä mä päättelen, että asia on just näin? Tätä kelataan tässä pitkät pätkät. Esimerkkinä nyt tässä, että mikä on hyvä kaveri? Millainen hyvä kaveri on? Tätähän me lapsiltakin kysellään, vai mitä ainakin omia lasten päiväkodissaan. Millainen on kiva kaveri? Kaikki sanoo, kiva kaveri ei kiusaa. Ja sitten ne menee seuraavaksi tökkimään sitä parasta kaveriaan. Et miten me, näinhän me ikään, että kiva kaveri ei kiusaa, se on lojaali, eikö niin, ja jotenkin semmoinen mukava tyyppi. Mistä me on niin kuin päätelty, että asiat on näin? Tai ettei me sekoiteta liikaa aikuisina niin kuin sitä omaa tapaamme olla kaveri, omia ystävyyssuhteiden historioita lapsen elämään. Esimerkiksi kauhean tyypillinen, en tiedä miten törmäätte, mutta ainakin niin kuin privaattielämässäni törmää niin kuin paljon siihen, että jos äidillä on ollut yksi paras kaveri, niin hän ajattelee, että hänen tyttärensä elämä jotenkin tuhoutuu, jos sillä tyttärellä ei ole yhtä sydänystävää. Että voi olla, että sillä tyttärellä on monta kivaa kaveri, mutta se ei jotenkin kelpaa, kun se on erilaista kuin mitä se oma ystävyys on ollut. Niin näihin meidän pitäisi pystyä pysähtyä. Mitä on se tarpeeksi hyvä kaveruus, tai toisaalta myös, että mikä on kiusaamista. Mikä kaikki on kiusaamista ja mikä sitten ei. No sitten se toinen kohta
tässä minun mallissani, jota nyt tähänkin aion soveltaa, on se, että kysy lapselta. Eli sen sijaan, että me kelataan päässämme, että onkohan tuo nyt kaverivaikeuksia ja tuleekohan tuo nyt jotenkin toimeen ja onkohan tuo yksinäinen ja syrjäytyykö se sitten myöhemmin, kun sillä ei ole yhtään sydänystävää, niin me voitaisiin kysyä lapselta, miten tyytyväinen olet omeen kaverisuhteisiisi? Kärsitkö tästä? Onko ongelma nyt minun päässäni? Mitä sä itse mahdat tästä ajatella? Et hirveän usein meillä aikuisilla on niin kuin hienoja suunnitelmia lapsemme varalle, mutta me ei vaan muisteta kertoa hänelle niin kuin niistä, että me ollaan tälleen tämä ajateltu. Tai että miksi meidän mielestä on vaikka tärkeää se, ettei kiusaa. Sitten tämä kolmas kohta. En nyt mene tähän niin syvälle tässäkään esityksessä, mutta on tämä vaikea totuus, että maailma ei aina, tai itse asiassa aika harvoin, tottele meitä. Eli kaikkeen me vaan ei voida vaikuttaa. On paljon sellaista, minkä joutuu jättää silleen tai joutuu vaan sietää sen, että itsellä olisi todella nerokas ajatus, mutta kukaan muu ei ole siitä yhtä viehättynyt. Ja vaikka miten yrittää niin kuin selittää, että olisi tosi hyvä juttu näin, niin muut ei lähde mukaan. Että mistä kaikesta me voidaan oikeastaan määrätä? Lapsen elämässä tai työpaikalla, työpaikan käytännöissä, tai sitten jos mä ajattelin, että olette nyt kuulemassa tätä työntekijän näkökulmasta, niin miten te voitte sitten oikeastaan vaikuttaa lasten perheisiin, tai voitteko? Lapsi on kuitenkin aina sitten vanhempiensa lapsi. Kuinka moni itse asiassa tuli tätä kuuntelemaan niin työntekijän näkökulmasta? Okei, ja kuinka moni niin kuin, sit voi jossain vilahtaa mieleen myös niin kuin oma perhe, tai on, joo, ja kukaan niin kuin naapurista huolissaan sitten, tai kysyy kaverin puolesta, niin sekin on hyvä tässä kohtaa tarkistaa. No niin, mä yritän vähän näitä molempia puolia, mitä vanhempana ja mitä työntekijänä, niin tähän tuoda. No niin, tässä jo sanoinkin, että mitä ylipäätään on sosiaalisuus, mitä me sillä niin kuin tarkoitetaan. Ja kun lähdetään tukemaan sosiaalista kehitystä tai ylipäätään rakentamaan lapselle jotenkin sosiaalista maailmaa, eli muiden ihmisten kanssa käyvää maailmaa, niin mitä voi odottaa lapselta? Mikä on lapsen osuus siinä ystävyyssuhteiden rakentamisessa? Mikä on päiväkodin tai perhepäivähoidon osuus, puistotädin osuus? Mistäs muualta muuten? Sanokaa, jos mä en huomannut jotain ammattiryhmää, mutta näin mä ajattelin, että mielessäni kun tätä rakensin. Ja mikä on perheen osuus? Et kun lapsi tulee päivähoitoon, on hän sitten niin kuin se yhdeksänkuinen tai on hän sitten se eskarin aloittaja, niin hän tulee ei vain sen ikäisenä, kun hän on, vaan sillä kehitystasolla, kun hän on. Me hirveän usein mun mielestä niin kuin hämärretään se, että 3-vuotiaan täytyy jo osata. No niin, varmaan täytyisi, mutta kun ei hän nyt vaan osaa. Et me ei voida ottaa lähtökohdaksi niin kuin lapsen ikää, niin kuin eihän me aikuiset kaikki, vaan meidän pitäisi ottaa lähtökohdaksi, mikä se hänen kehitystaso on. Mä oon itse harrastanut balettia 10 vuotta. Kyllä mun pitäisi osata upeita piruetteja, mutta arvatkaa osaanko. En. Ei voi sanoa, että sä oot 10 vuotta treenannut, että nyt jalka kattoon. Ei nouse. Ja silloin on turha lähteä lasta syyllistämään tai rakentamaan systeemi, jossa hänen pitäisi pystyä toimimaan sillä 3 vuotta. Ei hän vaan pysty. Ja sitten toinen on se, että mikä on ollut niin kuin se, millaisista sosiaalisista ympyröistä lapsi tulee, mikä on ollut siellä tavallista tai mitä hänelle on ikään kuin opetettu tästä asiasta. Mä palaan niihinkin vielä tarkemmin. Kiusaamisen suhteen, tämä on nyt mun ajatus. Voi olla, että ennakkokäsitykseni ovat väärässä ja kerrotte nyt minulle sen sitten tässä. Mutta mun käsitys on se, että on erittäin todennäköistä, että ihan kiva, normaali lapsi, hyvin kehittynyt lapsi kivasta perheestä, niin tulee jossain vaiheessa kiusatuksi jossain määrin tai kiusaa jossain määrin. En tarkoita mitään pitkäkestoisia asioita, mutta yksittäisiä tilanteita, minkä aikuinen määrittelee kiusaamiseksi, niin kyllä lähes jokainen tulee sen kohteeksi. Myös omat lapseni ovat olleet joskus kiusaajan roolissa, joskus kiusatun roolissa, joskus mahdollistajan roolissa, joskus puolustajan roolissa. Et se niin kuin roolitus kiusaajaksi ei pitäisi lähteä siitä, kun tapahtuu ensimmäinen ikävä asia tai lapsi tekee ensimmäisen niin kuin epäkohtelijan väärän teon. Meidän pitää sen sijaan jotenkin yrittää
niin kuin erottaa ne havainnot, mitä tässä tilanteessa on tapahtunut, ja meidän omat tunteet siitä. Mä palaan näihinkin vielä tarkemmin. Ja sitten lähtee rakentaa aikuisten kesken sellaista yhteistyötä, missä lapsi voisi oppia paremman, sosiaalisemman tavan, esimerkiksi ristiriitojen ratkaisemiseen. Ja tämä musta niinku, joskus, niinku, jos mietin vaikka omaa perhettä ja niitä tilanteita, kun omat lapset vaikka riitelee keskenään, niin ei millään jaksaisi mennä sinne vääntää ja opettaa sosiaalisesti, kun tekisi niin älyttömästi mieli sanoa, että sinä tuhma nurkkaan, sinä äidin pikku kultainen tähän lohdutukseen. Mutta tämä ei niinku pidemmän päälle teho, tämä ei opeta lapsille sitä, että miten konflikteja ratkotaan. Vähän isommalta, vähän kehittyneemmältä voi lähteä jotain muuta sitten odottaa, mutta nyt kun puhutaan vielä tämmöistä korkeinta eskari-ikäisistä, niin he tarvitsevat ihan hirveästi vielä apua. Ja musta niin kuin päivähoidossa laajasti ottaen, niin vanhemmat pitäisi ottaa nopeammin mukaan näihin selvittelyihin, kuin mitä ainakin mun kokemus on, että mitä otetaan. Et se on heidän lapsia, heillä on, vanhemmilla on musta oikeus tietää, mitä päivähoidossa tapahtuu, ja musta heillä on myös velvollisuus tulla lapsensa avuksi tässä asiassa. Usein vanhemmat sanoo, että no ei me olla siellä päivällä, ei me voida sille mitään. Että eihän me sille voida, mutta kyllähän sille voidaan, miten näitä asioita käydään läpi. No niin, sosiaalisuus sinänsä. Sillä on erilaisia määritelmiä eri näkökulmista, mutta se sosiaalisuus, mitä mä nyt tässä tarkoitan, on se, että ihmisellä on kykyä niin kuin, ylipäätään kiinnostusta toisia ihmisiä kohtaan ja kykyä jollain tapaa huomioida muiden ihmisten ehkä ajatuksia tai tunteita tai tekemisiä kuitenkaan itseään unohtamatta ja omaa osuuttaan unohtamatta. Et mehän arkikielessä usein sanotaan, että joku on sosiaalinen, kun se on semmoinen, joka puhuu kaikille ja menee juttelemaan ja lähtisi tuosta noin vaan ratikasta vaan kivan tädin mukaan. Ja niin kun, on niin kun semmoinen, tiedättekö te, kiva ja reipas ja puhelias, mutta tämä ei tarkoita, että on sosiaalinen. Ihminen, joka myös puhuu koko ajan, eihän hän kuule yhtään, mitä muut sanoo. Eihän hän ole yhtään kiinnostunut silloin muista. Sitten puuttuu semmoinen vastavuoroinen sosiaalisuus. Ja pienten lasten kohdalla se, että lähtee kenen tahansa ystävällisen matkaan, niin se on, niin kuin, se on huono merkki. Se voi totta kai olla merkki siitä, että kiva elämä on mennyt kivasti, ei ole koskaan käynyt ilmi, että voi olla niin kuin ikäviäkin tyyppejä elämässä. Mutta se, että lapsi ei niin kuin tunnista, että niin kuin ketkä kuuluu minun lähipiiriini, keiden kanssa mä voin olla läheisissä tekemisissä, ja ketkä taas on tuntemattomia, että pitäisi vähän katsoa, että kenen föliin lähtee. Toki esimerkiksi hyvin pienestä jo päivähoidossa ollut lapsi, missä on ollut vaihtuvia aikuisia. Totta kai hän on silloin tottunut siihen, että on mukavia tyyppejä. Kuka sen puuron antaa tänä aamuna, niin ok, sit antaa. Ei hän lähde kyseenalaistamaan välttämättä, että kiitos, vain Marjan antama puuro kelpaa. Mutta ehkä ratikassa ei kannattaisi niin kuin tällaista käytöstä välttämättä lähteä sitten edistämään, kun on niin sosiaalinen ja kiva lapsi. Voihan kiva olla, mutta ei tässä mielessä. Sitten tässä mielessä sosiaalisuus liittyy osin siis temperamenttipiirteisiin. Eikö niin? Voi olla ujo. Et ihan sosiaalinen kyllä, mutta kun on ujo, et ei niin kuin meinaisi uskaltaa. Et ilmaisee kiinnostusta toisia kohtaan silleen, että näin, nyt mä sun seurasta kiinnostunut, niin mä niin kuin katon näin. Kun toinen taas tulee ja hei, sulla on ihana tukka, ihana toi huivi. Et se tapa, millä lähestyy, voi olla hirveän erilainen. Ja toki te ryhmää seuratessa näette, kuka on se lapsi, joka tarvii pikkusen rohkaisua, että sä voisit ainakin nyt kääntyä häntä kohti, jos sä haluaisit leikkiä hänen kanssaan, kun hän ei välttämättä huomaa, jos sä vilkaset vaan niin kuin täältä sivusilmästä. Mä asun itse kerrostalossa ja me ollaan mun miehen kanssa, silloin kun me muutettiin sinne, me oltiin kaikille hei, rappokäytävässä, huomattiin, että toiset rupeaa juttelemaan välittömästi, kun heille tervehtii, niin he ovat, aijaa, te olette muuttanut taloa ja missä huoneessa se asutte, ja siitä syntyi nopeasti näin. Ja iso osa oli aika pitkään, puoli vuottakin, jokaisen hei, niin he teki näin. Mitä siinä, me vaan hei, joka kerta silli niin heipattiin. Ja sitten huomasi, että oli ihmisiä, jotka kyllä tervehti siinä rappokäytävässä, kun tavattiin, mutta sitten jos oltiin kadulla, esimerkiksi niin joku 15 metriä siitä ulko-ovesta, niin he ei enää vastannut tervehdykseen. Et se oli sidottu vaan niin kuin siihen rappukäytävään, että siinä on ok tervehtiä.
nämä on erilaisia tapoja tulla kontaktiin. Ja meidän tapamme ei ole varmastikaan oikea, että joku muu ajattelee, että ihmetyyppi. Puoli vuotta mä yritin näyttää, että ei kiinnosta, en halua tervehtiä. Se on aina vaan hei, hei, joka aamu. Että ehkä voi miettiä, että oliko itse liian niin kuin tunkeutuva ja puskeva siinä. Ja sitten tosiaan vielä ihan tästä, mikä on sosiaalista, mikä ei, niin siis tämä on vähän eri asia, mutta kuitenkin toivottu käytös on erilaista eri kulttuureissa. Että se, miten lapset käyttäytyy, niin meidän täytyy aina muistaa, että tämä on nyt meidän tämänhetkinen tilanne, missä tämä on niin kuin ok. Ja esimerkiksi juuri tämä, että me tykätään, että katsotaan silmiin. Ainakin omassa lapsen päiväkodissa niin pitää tervehtiä ja katsoa silmiin ja kätellä, että me opetetaan katsekontakti. Kuten jossain muissa kulttuurissa lapsi ei saa katsoa aikuista silmiin. Et pitää nimenomaan katsoa poispäin. Se on niin kuin julkea ele, jossa katsot suoraan niin kuin arvostikossa ylempää olevaa ihmistä silmiin. Et muistetaan aina pitää jotenkin tämä tausta. Tämä on vaan nyt tätä, mitä mä tässä saarnaan, mikä tähän mun maailman aikaan ja paikkaan sopii. No, sosiaalisuus siinä mielessä, että kiinnostutaan toisista ihmisistä, niin lähtee tosiaan se, että meidän pitää että ylipäätään näytetään lapselle, että toisista ihmisistä kannattaa olla kiinnostunut. Mä tarkoitan sitä, että jos vauva on makaa sitterissä ja siihen tulee aikuisen kasvot ja vauva on gää, tai miten vauvaan, niin vastaako aikuinen siihen? Vastaa gää, niin, hei. Silloin hän näyttää, että tämä on tärkeää. Mutta jos aikuinen sen sijaan sanoo helistin ja jättää helistimen ja poistuu, niin silloinhan hän vahvistaa lapselle sellaista viestiä, että tämmöinen suora katsekontakti tai muu tuleminen, niin tämä ei johda kontaktiin. Tai nalkutan nyt, jos vauva sanoo gää ja vanhempi sanoo ihan oikeasti tämä tulee tuhoamaan lasten sosiaalista vuorovaikutuskykyä, jos me emme katso vauvaa silmiin, jos me emme vastaa gööhön jonkinlaisella gäällä, vaan käännämme katseen pois. Tunnen olevani niin kuin kivikautinen muumio, joka tätä saarnaa. Kiitos. Mulla on tämä oma etu, kun silloin kun mun lapset oli vauvoja, mulla ei ollut älypuhelinta. Mä niin kuin säästyin siltä, että se tuli helpommaksi. Okei. No, mutta ollaanko kiinnostuneita ihmisiä? Ja se näkyy sitten siinäkin, kun sitten ulkoillaan sen vauvan kanssa, ja vauva sanoo gö, niin katsotaanko sinne samassa, että ai katoppa, naapuri rouva, joo, hei. Hän on se, joka ei tervehdi, mutta me voidaan tervehtiä. Eikö niin? Ja se, että miten vaikka mun mielestä, kun tulee päivä kotiin aamulla, keitä kaikkia tervehditään? Mun lapset on hyvässä päiväkodissa, sieltä kaikki tervehtii kaikkia. Vanhemmat, huomenta. En mä tiedä, kenen äiti tai isä, se on mun lapset yleensä tietää. Mutta totta kai, olemme samaa sosiaalista ryhmää, tuomme lapsemme tänne, totta kai me silloin tervehdimme. Ja sitten keskitytään takaisin siihen omaan lapseen. Tietysti voi vaan, kyllä se pääasia on se lapsen tuominen. Totta kai me kuulutaan niinku yhteen. Et mun mielestä tämä nimenomaan on sellaista, että markkeerataan sitä, että nämä ihmiset on tärkeitä. Ja yksi esimerkiksi, mä nyt menen vähän pidemmälle, mutta se, että musta on kauhean tärkeää vanhempana tietää, minkä nimiset ihmiset hoitavat minun lastani. Et mun lapsia ei hoida tarhan tädit. Et kyllä heitä hoitaa, no mä joudun nyt keksin nimet, kun mä haluan paljastaa niitä, mutta tyyli heitä hoitaa Marja ja heitä hoitaa Satu ja näin edelleen. Ja mä haluan niillä nimillä niin kuin puhua. Et ei ole olemassa semmoista massaa kuin tarhan tädit, vaan yksittäisiä ihmisiä. No, sitten tästä sosiaalisuudesta vielä, eli kyky huomioida omaa ja muiden käytöstä. Mä käytän tässä sitä termiä reflektiokyky tai mentalisaatio. Tarkoittaa siis sitä, että no vähän tätä, mitä mä tässä rappukäytävä esimerkissä sanoin, että sen sijaan, että mä ajattelen vaan, että ihmetyyppi, kun ei vastaa mun tervehdyksi, mikä kumma toikin on, niin mä ajattelen, että on mahdollista, että hän on A, ujo, on mahdollista B, että hän ei halua tervehtiä mua jostain syystä, on mahdollista C, että hän vihaa mua sydämessä pohjasta, ja näille on jotain vaihtoehtoja sille, mitä tämä toinen ihminen ajattelee. Ja mun pitää huomata myös itse, että mä en voi vaan mennä silloin puskemaan tällaista ihmistä päin.
Että mä en voi mennä siihen tökkiin. Miksi sä tervehdin mua? Hei, kato nyt, mä oon ihan kiva tyyppi. Kato, nenäpäivä. Jos ei hän ole semmoinen, joka haluaa. Ja kun tää puuttuu lapsilta joskus, tekin varmaan tunnette semmoisia lapsia, ei vaan, hei vaan, niin kuin, he änkee siihen reviirille ja he niin kuin, tulee siihen ja toiset on niin kuin, että mene pois. Niin tämähän tuntuu usein, että tätä lasta kiusataan. Eikö niin kuin hänet suljetaan pois ja tönitään ja ei haluta olla. Vaikka itse asiassa häneltä puuttuu silloin, tai ei ole vielä kehittynyt, tämä reflektio- ja mentalisaatiokyky, että haluuks toi toinen ihminen, että mä tuun tähän miten lähelle voi tulla. Ja sitten kyllähän meillä aikuisillakin tosiaan, että kyllähän joskus, nyt jos vaikka työnohjaan näitä päiväkotiryhmiä, niin ei niin kuin, että kyllä työssä lasten kanssa oleva aikuinen tulee tosi tarkkaan, että miten mä luon suhteen juuri tähän lapseen. Että meekö mä rempseesti ja niin kuin rakastavasti siihen, vai tarviiks hän niin kuin pidemmän välin, tai sopiiks tälle lapselle se, että hän ottaa vaan niin kuin sen päällimmäisen hoivan, mutta ei halua yhtään niin kuin läheisempiä suhteita. Että joutuu olla tosi tarkkana siitä, että ei välttämättä voi toimia niin kuin itse spontaanisti haluaisi, vaan joutuu sopeuttamaan sitä omaa toimintatapaa sen lapsen olemiseen. Mä myös itse olen semmoinen, että mä haluaisin pörröttää kaikkien tukkaa ja mennä kyselemään heidän perhesuhteista, mutta se ei sitten välttämättä ole niin kuin mitä he haluaa. No sitten sosiaalisuus ei tosiaan ole vain sitä niin kuin kontaktin rakentamista, vaan myös se, että miten asia hoidetaan, kun tulee konflikti. Ja mun mielestä ainakin tämä on niin kuin sekä vanhemmuudessa että sitten päiväkodin niin kuin siellä kontekstissa, niin tämä on tosi vaikea asia, koska kukapa ei haluaisi, että lapsella A menee hyvin, ja varsinkin omalla lapsella, että hän menee hyvin ja hän olisi onnellinen, ja hän ei ikinä syrjittäisi tai hän ei joutuisi kokea mitenkään liikaa murheita. Kaikkihan me haluttaisiin varmaan sitä. Ja sitten kun tapahtuu, että oma lapsi joko tekee väärin, tai tulee häntä kohdella jotenkin väärin, tai oma lasta ei ymmärretä, tai hänen upeutta ei nyt koko maailma suostu palvomaan samalla tapaa kuin minä, niin miten vanhempi kestää näitä tunteita? Mikä on vanhemman oma kyky, mentalisaatio- ja reflektiokyky siinä kohtaa huomata, että maailmassa on muitakin totuuksia mun lapsesta kuin se, minkä mä oon luonut? Että maailman kolme ihaninta lastahan asuu meillä. Te luulette, että ne asuu teillä, mutta ei, ne asuu meillä. Ja sitten kun ne maailman ihanimmat ja nämä maailman ihanat onkin keskenään riidoissa, niin mites me aikuiset se hoidetaan? Ja nyt mitenkään ketään arvostelematta, mutta työnohjauksessa olen niin kuin ehkä huomannut sen, että tämä on se kaikkein vaikein. Että kyllähän te osaatte suvereenisti ne ryhmäyttämiset ja kaiken maailman lapiolla päähän hakkaamiset ja järjestelyt, mutta miten se, että vanhemmat pitääkin ottaa mukaan tähän keskusteluun? Se on niin kuin se, usein se kaikkein vaikein, ettei kukaan loukkaannut liikaa ja miten niin kuin niitä tunnereaktioita käsitellään ja näin edelleen. Ja siihen mä menen tuossa lopuksi vielä sitten lisää. Ja sitten, no mä sanon vielä tämän, usein päivähoito, kun se on niin hirveän pitkä se suhde vanhempiin, kun se alkaa sieltä niin kuin alle 3-vuotiaiden ryhmästä ja jatkuu sinne yli eskariin, niin siinä ei halua niin kuin rikkoa välejä. Et se usein niin kuin estää työntekijät, ei halua jotenkin suututtaa ja rikkoa välejä, kun täytyy joka aamu olla siellä hymyilemässä sit sen puurolautasen äärellä, niin haluaisi, että hommat menisi sujuvasti. Ja sitähän perhekin totta kai haluaa. No vielä tästä sosiaalisesta niin kuin tavasta toimia tai olla ihmisten kanssa, niin menemättä nyt aivojen rakenteisiin ja aivojen soluasioihin tarkemmin, niin hyppään kohtaan, jossa kerron, että tämä alkaa alun perin matkimisesta. Eli lapsihan vain matkii ikään kuin niitä toimintoja, mitä hän näkee. Niin kuin mä kuvasin sitä just, että jos hän hakee katsekontaktin, hän saa katsekontaktin siihen, niin tämä puoli vahvistuu. Ja esimerkiksi sellaiset asiat kuin kiki, kiki. Te kaikki tiedätte, mitä mä yritän sillä sanoa. Kiitos, eikö niin? Mutta jossain muussa kulttuurissa niin täysin järjetön ele. Eihän niin kuin, mitä tuo lapsi nyökkii ja kiikkii siinä. Me opetetaan se tapa, millä näitä ilmaistaa. Hei hei. No tämä on aika samanlainen varmaan monissa, mutta pilkutetaanko nyt näin vai näin ja vai näin vai noin, niin voi olla hyvin erilaista. Lapsi matkin, että eihän hän tiedä, miksi me juuri näihin tilanteisiin niin kuin liitämme tällaisen äänteen ja tällaisen eleen. No sitten hän rupeaa sisäistämään
Eli esimerkiksi lapsi, joka on oppinut sanoa hei hei mummolle, joka lähtee, niin sanoo sitten esimerkiksi hei hei maitopurkille, joka menee jääkaappiin. Tai hei hei vaipalle, joka menee roskikseen. Että hän lähtee niin kuin sisäistämään, soveltamaan sitä, että kaikki mikä katoaa näkyvistä on hei hei. Eikö niin? Te tavoitat tämän pointin. Ja sitten mitä isommaksi lapsi tulee, niin totta kai sen monimutkaisempia asioita hän pystyy sisäistämään, soveltamaan. Mutta kaikilla meillä niin kuin pitää ymmärtää, että se kyse ei ole ainoastaan jostain taidosta, joka on saavutettu, vaan se on ikään kuin tämmöinen niin kuin keinulauta, se voi pettää koska tahansa, vaikka meillä on miten hyvät sosiaaliset kyvyt, niin tarpeeksi stressaavassa tilanteessa me romahdetaan toisenlaiselle käytöksen tasolle. Annan esimerkin. Mä oon kiva, ihana vaimo, joka mielellään keskustelee asioista mieheni kanssa, mutta jos mä olen miehelleni vihainen, mä en keskustele mitään. Silloin mä oon niin kuin jumakautta, minkä idiootin kanssa mä oon naimisissa. Eks niin? Ja pari kirosanaa siihen päälle ja niin edelleen. Et kaikki mun niinku sosiaalinen kyvykkyys tietyssä mielessä romahtaa, mä en käyttäydy kauhean hyvin siinä kohtaa. Sitten mä vähän rauhoitun, mä huomaan, että on hän kuitenkin niinku ihana idiootti ja kuitenkin mun idiootti, että siinäkin on niinku etuja. Ja sitä paitsi unelmamieheni kaikkien näiden aikojen ohi, tietysti oman mieheni lisäksi, niin oli Brad Pitt. Ja kuinka kävi? Kuinka kävi? Kannattiko haaveilla hänestä? Joo, et ikinä ei tiedä niin kuin sitten totuutta. No niin, joka tapauksessa. Eli siis meillä saattaa olla hirveän hyvät kyvyt kiittää ja sanoa, tuletko mukaan leikkiin ja saisinko vuorotella, mutta sitten toisella on se keltainen lapio. Just se keltainen lapio, jonka sä oot halunnut, ja se ei anna sitä, vaikka mä pyysin. Silloin mä otan muut keinot käyttöön. Sitten tämä sosiaalinen kyvykkyys pettää, koska minä haluan tuon piste. No jos me mietitään stressaavia tilanteita, ylipäätään stressaavia tilanteita, niin tässä on nyt tämmöinen lista, mikä voisi olla huomattavasti pidempi. Stressiä ja tämmöistä niin kuin psyykkistä epämukavuutta ja yliviritystilaa lisää muun muassa fyysinen epämukavuus, eikö niin väsymys, nälkä. Kellään 3-vuotiaalle ei ole koskaan väsy eikä nälkä, eikä ainakaan yhtä aikaa, eikä ainakaan silloin, kun sukka on niin kuin siellä saappaan kärjessä, ja se on paitsi märkä ja sitten on vielä ikävä äitiä, ja joku oli vienyt sen hiton keltaisen lapparin. Et tätähän pienten lasten päivä on täynnä. Se on täynnä sitä, jos me tätä listaa pidemmälle, melua, niin kuin koettu melu. Se ei tarvitse edes olla desibelimittarilla korkea, vaan ihminen kokee itse meluksi sen, mitä tapahtuu. Äänen korkeudet voi olla epämiellyttäviä. Tai mä en tiedä, kuuletko sä tuon hurinan, mikä tuossa on koko ajan. Mä kuulen sen koko ajan tuosta taustalta. Mä pystyn keskittymään siitä huolimatta, mutta mä kuulen sen. Joku toinen ei pysty. Toi tuntuu sitä, kun hänen päätä niin kuin moukaroitaisi kaiken aikaa. Tai tämä kirkas valo, joka on nyt välttämätön. Mä pystyn olemaan, mutta en mä haluaisi elää tämmöisessä valokeilassa koko ajan. Liian pienet ja liian suuret vaikutusmahdollisuudet kuormittaa lapsia. Mä oon niin kuin ketään syyllistämättä, paitsi itseäni, jonka lapset ovat tosiaan olleet vuosikausia päivähoidossa, niin kun on ensin herätty umpipimeessä, umpiväsyneenä, sitten on nostettu pystyyn, kun on sanottu, että en halua mennä päivähoitoon, sanotaan, nyt sinun täytyy, kun äiti menee töihin. Sitten on kiskottu päälle ne vaatteet, mitä hän ei haluaisi päälle. Hän halusi ne kyllä viime iltana, mutta ei enää niitä samoja. Sitten hänet on niin kuin ränkytetty kävellen päiväkotiin, vaikka hän halusi mennä ratikalle, mutta kun ratikalle ei ehdi, hän on tumpattu siitä ovesta sisään. Sitten hän on syönyt sen puuron, vaikka hän olisi halunnut sämpylän. Sitten hänelle sanotaan, nyt sinulla on vaikutusmahdollisuuksia. Saat ottaa tuollaisen lapun, jossa on lelun kuva, ja siirtää sen tuonne taululle oman nimesi alle. Siinä on lapsen vaikutusmahdollisuudet 10:00 mennessä. Niin ei riitä, ei riitä. Kiltille lapselle riittää. Hän oli minä sain valita Lego-leikin Vertin kanssa. Tekin sanoin, se oli ainoa, mitä sinä sait tänään valita, mutta hyvä, että se riittää. Et kun liikutaan massojen kanssa, on koko ajan siirrytään johonkin. Nyt oli 20 minuuttia ulkoilua ja taas lähdetään tuosta sisään. Ja sulla oli keinussa se 3 minuuttia, kun täällä on nyt niin monta jonossa. Sehän on ihan tosi, tosi stressaava. Et hei, te olette nyt kuunnellut tämän luentoa 30 minuuttia, että ulos seuraavien vuoro. No, osa varmaan haluaisi lähteä, ettei sen puolella
käykää siirtämässä nimenne tonne. Et onhan se älyttömän niin tarkkaan. Sitten totta kai lapsethan nauttii rutiinista, iso osa lapsista. Et kyllä siitä vaan tulee sit niin se normi jollain tapaa, mutta kyllä mä ymmärrän, että siinä lapiokiista sitten pinna katkee ja siinä kohtaa tulee käytettyä sitten väkivaltaa tai siksi katsottua toimintaa tai sitten kiusaamista. Mä tiedän, että teillä ei ole tähän vaikutusmahdollisuuksia, mutta mä sanon tämän silti, että voi kun meillä olisi vähemmän, tai voi kun me voitaisiin suunnitella niitä päiväkotitiloja enemmän lasten ehdoilla. Voi kun siellä olisi niin kuin valo, edes valoissa, voi kun olisi hämärää ja valosaa huonetta, ja voi kun olisi akustiikka kunnossa, ja voi kun olisi jotain piiloutumispaikkoja ja majoja. Ja totta kai mä tiedän, miten luovaa porukkaa päiväkodista. Kyllähän te niitä niin kuin luotte sinne sit jonkun kaapin perukalle, jonkun hitsin lakanan. Ja ainakin mun kokemus, lapset ottaa tosi kiitollisena sen vastaan, että en ole ikinä kuullut lapsen sanoa, että tämä ei kyllä ole luomupuuvilla, että mä en nyt mene tähän majaan. Mutta miten me voitaisiin niin hirveästi ehkäistä näitä niin kuin ryhmävaikeuksia, kaverisuhdeongelmia, että lapset sais säädellä paremmin sitä, mihin he haluaa mennä. Mä en tiedä, jos taas omia lapsia mietin, että kun tullaan kotiin sieltä päiväkodista, jokainen sinkoo johonkin yksinäiseen tekoon. He haluaa mennä johonkin. Yksi käpertyy sohvalle lueskelemaan ja yksi menee rakentelemaan niin legoilla ja yksi menee omaan huoneeseen lukemaan. Et mä koen, että he niinku etsii sellaisen tilan, missä he saa olla rauhassa. Ja äiti menee sitten koneelle tietysti äidin puoleksi tunniksi. Ja sitten me palataan yhteen ja tehdään ruokaa ja syödään näin. Mutta tuntuu, että sitä he on ollut vailla sen päivän. No sitten tämä kaikkien huomioon, mitä tosiaan sanoinkin, että miten me rakennetaan lapselle niin kuin sitä käsitystä siitä, että eihän siellä, totta kai siellä päivähoidossa ja varhaiskasvatuksessa ollaan niin kuin kehittymässä täysipainoisiksi ihmisiksi ja oppimassa numerot ja näin edelleen, mutta että se tapahtuu sille, että me ollaan tämän ryhmän jäseninä, että me ollaan tässä niin kuin ihmisinä paikalla. Ja nämä varhaiskasvatuksen tavoitteethan on harvoin kirkkaana lapsen mielessä. Että kyllä hänen mielessä on se, että onko Satu tänään töissä tai onko meillä tänään jumppaa vai laulutuokio. Siitä se niinku rakentuu. Ja siitä, että kenen kanssa Keinu siellä pihaleikeissä. Tai ainakin mun lapset puhuu, että he eivät koskaan kerro, miten he on matemaattisia tavoitteita siellä saanut. Tai käden taitoja harjoitelleet tai muita. Se on askarrellut. Mä kysyn näin, onko teidän päiväkodista, missä olette töissä, niin jotakin erityisiä niin kuin tämmöisiä sosiaalisen, niin kuin vaikka pienryhmiä, missä harjoitellaan sosiaalisia keinoja? Pitääkö Elto ehkä jotain? Viitatkaas, jos se olisi. Joo. Joilla, okei. Okay. Joo. Kun ehkä itse koen, että semmoiset on lisääntymässä tai niitä on enemmän tarjolla jotenkin ja myös koulussa, uudessa opetussuunnitelmassa, mutta ehkä kuitenkin liian vähän, noin periaatteessa mä ajattelen, että liian vähän ehkä käytetään aikaa siihen, että varsinkin syksyisin, kun usein se ryhmä uusiutuu, että miten oikeasti kaikki lapset oppii tunteet toisensa. Että pienryhmä jaot ja sitten siinä tehdään jotain yhteistä, mutta jotenkin vielä ehkä enemmän toivoisin, että se olisi niin kuin se ensimmäisten viikkojen tai jopa kuukausien todellinen tavoite. Mihin sitten liittyy, ja varmaan tätä on ainakin omien lasten päiväkodissa ollut, että opetellaan tosiaan kaikkien nimet. Ja hirveän tärkeää olisi mun mielestä ohjata vanhempia tässä vielä enemmän. Et jos itse johtaisin päiväkotia, niin pitäisin keväällä semmoisen vanhempainillan, jossa niille vanhemmille, joiden lapsi on tulossa sitten syksyllä päivähoitoon, niin pidettäisiin tämmöinen ennakoiva kiva ilta, missä tutustutaan toisiin ja annetaan etukäteen vinkkejä päivähoitoon sopeutumiseen ja opetellaan toisten nimet ja jopa niin kuin lasten nimet, jos mahdollista. Ja sitten vielä, kun lapsi on aloittanut, niin kertaisin vanhemmille, että on tosi tärkeää, että sinä opettelet myös näiden lasten nimet ja meidän työntekijöiden nimet. Ja sitten työntekijä joutuu tietysti opettelemaan myös vanhempien nimet. Että silleen, miten luodaan niin kuin sitä ihmisryhmää. Ehkä itsekin olette kokenut, että lapsi, niin kuin jos vielä lapsen ja niin kuin aikuisen suhdetta, niin kyllä ainakin mun tytär, joka on... Hän on kovasti kavereita ja hän turvautuu päiväkodin aikuisiin mielellään ja vetää ihan kivoja kilareitakin siellä sitten turvallisessa ympäristössä, on hyvä sitten kirkua pöydän alla tunti. Niin,
niin kyllä hän on niin kuin hyvin kiintynyt siistiään. Tämä en tiedä mikä se virallinen sana, mutta siellä sanotaan siistiä, että hän on hyvin, hän aamulla ystävällisesti aina tervehtii ja he juttelee siinä ja vaihtaa muutaman sanan, miten on mennyt. Että ei hän niin kuin miellä sitä, että minkä takia siistiä ei sitten pidä niitä numeron opetuskertoja. Eihän he niin kuin tiedä, ketkä siellä on töissä ja mikä niin kuin se ammattiryhmä on. Et se tuntuu vaan kivalta, että tässä on tämmöinen ihminen, joka kanssa jutella sitten syksyn lehdistä. Ja niinhän mä toivon, että se on rakennettu myös se ammatillinen oleminen. Mutta se, mitä itse miettii, on se, että lapset puhuu työntekijöistä, jotka on ollut jo vuosia pois. Että he muistelevat, että oli Kaisa ja Kaisa sai vauvan. Ja sitten äiti Kaisa sai vahingossa toisenkin vauvan. Ajatelkaa, että Kaisalla kävi tämmöinen juttu. Oho. Miten se niin kuin erot ja tulemiset, että miten ne muistetaan kertoa lapsille? Se on mun mielestä kans sen niin kuin sosiaalisuuden rakentamista, että yhtäkkiä siellä ei ole vaan joku tyyppi, tai yhtäkkiä tyyppi ei ole vaan kadonnut, vaan reilusti kerrottaisiin, että hänen työsuhteensa kestää siihen ja siihen asti. Nämähän on asunut vanhempia, etteikä pitäisi tietää. Ja nyt on 5 päivää jäljellä, kun se on täällä, ja tänään ehdit vielä sanoa heipat, kun huomennahan teette sitten nähdä. Että rakennetaan myös sitä systemaattisemmista eroamisen ja jälleen näkemisen ja lopullisen eroamisen teemaa. Ettei ihmiset vaan virtaa, tiedätkö, semmoiset ihmismassat, semmoinen tätimassa siellä. Ja mä ymmärrän, että jos joku on sairaslomalla, niin ei hän halua työntekijänä, että kaikki vanhemmat tietää sen ja koska palaa. Mä ymmärrän sen, että tässä on tämmöisiä asioita, mutta miten se voisi kuitenkin lasten näkökulmasta rakentaa niin, että sillä on merkitystä, ketkä ihmiset täällä on. No joo. No sitten on tietysti tämmöistä ihan perusasiaa tästä ennaltaähkämisestä, mitä kaikki nyt tietää, miten jaetaan pienryhmät, niin että yritetäänkö saada ne 2 ujoa siihen samaan, että ne vähän tulisi kavereiksi keskenään tämmöistä, mutta mä en ollut ajatellut sitä tähän nyt niin paljon, vaan enemmän näistä konfliktitilanteista, niin päästä eteenpäin. Joo, ettei käy niin, että mä saarnaan asioista, mitkä te tiedätte paremmin, ihan turha kuunnella. Joo. No, mutta nyt jos mennään ihan siihen kiusaamiseen, tämä on tapahtunut jotenkin epämiellyttävää, ehkä niin kuin mä itse ajattelen, että kiusaaminen on sitten vähän jotakin systemaattisempaa, mitä tapahtuu enemmän tai useammin, tai että joku lapsi on ikään kuin jäänyt semmoiseen kohtaan siinä ryhmässä, että häntä härkitään tai häntä jätetään ulkopuolelle. Mutta tässä mä puhun nyt myös siis yksittäisestä konfliktitilanteesta vaikka pientenkin lasten kesken. Et mä käytän nyt hyvin, hyvin laajasta kiusaamistermiä tässä. Niin mun mielestä se ensimmäinen asia on tosiaan se, että pysähdy ja mieti omia ennakkokäsityksiä. Mikä on kiusaamista? Edelleen todella paljon törmää siihen, että tilanne, joka on ollut hyvin haavoittava lapsen mielestä, niin kuitataan sillä, että se oli vaan leikkiä, tai no toi on niin herkkä, tai pojat on poikia. Tai kyllä nyt vähän täytyy työnimistä kestää, tai jollain vastaavalla. Ja paljon törmää siihen, että lapselle on sinänsä ohjeistettu, että jos sua kiusataan, niin tuu kertoa aikuiselle. No sitten kun hän tulee kertoa aikuiselle, niin aikuinen sanoo, aijaa. Eikä sit, et, miksi kertoa aikuiselle, sitten ei seuraa yhtään mitään. Että tähän täytyisi niin kuin pysähtyä mun mielestä enemmän. Että voiko siinä olla silloin kyse siitä, että oma, täysin henkilökohtainen, ei työhön liittyvä, vaan täysin henkilökohtainen kokemus kiusaamisesta tai käsitys kiusaamisesta estää ottamassa sen lapsen vakavasti. Mä en osaa vastattajan puolesta, mutta tämä on niin kuin kohta, mihin täytyisi kiinnittää huomiota. Ja jokainen ymmärtää sen, että jossain päiväkodin pihalla on niin hirveästi lapsia, että siellä voi käydä niin, että tosiaan vanhempi kävelee sisään ja näkee tilanteen, jota kukaan henkilökunnasta ei ollut ehtinyt huomata. Se on tietysti ihan tosi ikävää noloa henkilökunnan puolesta, mutta tämä on musta myös sitä, missä meidän sit täytyisi niinku toimia hyvässä yhteydessä kaikkien aikuisten. Et totta kai kulman takana tapahtuu, se on ihan selvää. Ja mä ajattelin, että se miten erotellaan sitä, että mikä on mun käsitys kiusaamisesta ja mikä on niin kuin tämän lapsen kokemus sitten, niin on kauhean tarkkaa, että mitä sanaa käyttää. Niin kuin mä tässäkin yritän vähän määritellä, mitä mä tarkoitan sanalla kiusaaminen, niin mä en lähtisi, jos mahdollista, niin hirveän äkkiä käyttää kiusaamissanaa. Vaan yrittäisin puhua siitä ikään kuin tämmöisenä konfliktina, jos lapsen kai voi käyttää semmoista sanaa, mutta ajatuksena, että tässä kävi nyt tämmöinen ja me selvitellään.
Että jos se lähtee heti nimeämään kiusaamiseksi, niin se niin kuin lisää riskiä siihen, että lapsi roolittuu kiusaajaksi tai kiusatuksi. Esimerkiksi jälleen, jos nyt tämä keltaisen lapion varastaja ainoastaan varastaa sen lapion, ja sitten tämä toinen tulee ja yrittää vetää sen takaisin, niin tämä lapionvarastaja paukauttaa päähän. Niin mä en menisi sanoa lapionvarastajalle, että älä kiusaa, sä et saa kiusata. Mä voisin sanoa, että hei, tämä on kiusaamista esimerkiksi niin kuin laajemmin. Mutta ei niin, että toi on kiusaamista ja lopeta. Tai nyt sä kiusaat ja lopeta. Et mä käytän usein tämmöiset kurja juttu, kun teidän välillä tapahtuu se kurja juttu. Tai teille kävi se kurja juttu. Tai kun oli se tiukka tilanne. Jos omaa lastaan kiusattu tai ylipäätään töissäkin jotain lastaan kiusattu, niin mä sanon, kun sulla oli se tiukka tilanne, se vaikea juttu. Ja sitten mä niinku yritän antaa sitä tilaa, että lapsi voi kertoa, että miten hän koki sen. Että mä en vielä määritellä, kun sua kiusattiin. Lapsi voi sitten määritellä, mikä se oli se tiukka juttu tai tiukka tilanne hänen näkökulmasta. No, mutta se on tämmöinen pikkujuttu ihmisillä kuin tunteet, että nehän on semmoiset helposti hallittavat ja me kaikkihan säätelemme niitä täydellisesti, koska olemme jo kuitenkin 42. 42-vuotiaan pitää osata, jotka tulee sitten vähän niin kuin sotkea tätä. Et tunteet tarttuu. Kaikki tunteet tarttuu, mutta et myös lasten tunteet tarttuu meihin aikuisiin. Ne tarttuu totta kai siis lapsiryhmän välilläkin. Jokainen tietää, että jos me asuttaisiin huoneeseen, missä me ei tiedetä, mitä tapahtuu, me aika pian huomataan, onko ne häät vai onko ne hautajaiset. Jos siellä on hautajaiset ja siellä on ihmiset, niin kuin hautajaiset yleensä on, niin ei me sinne naureskeleen mennä. Kyllä meihin äkkiä semmoinen, okei, ja nyt vakava, en tunne vainajaa, mutta tämä vaikuttaa nyt tältä. Ja jos siellä on häät, siis kivat häät, toki joissain häissäkin ehkä ihmiset ovat hyvin vakavina, mutta jos on kivat häät, niin on sille, ai mitä, hei onnea hääparille, tosi kiva, että olette löytäneet toisenne. Eihän mä teitä tunne, mutta onnea matkaan. Tähän perustuu TV-ohjelmatkin vai mitä vähän. Tunteet tarttuu sieltä, vain elämää ja minä itken täällä. Mitään tekemistä niiden ihmisten kanssa. No niin, no siis tunteet tarttuu. Mikä varsinkin näissä riitatilanteissa ainakin itselle käy, niin muun tarttuu joko vihaisuus, jota siinä tilanteessa ihan varmasti on, tai sitten muun tarttuu, no, kaikenlainen muukin. Niin kuin joskus esimerkiksi semmoisia ajatuksia, mikä työn ihan tunneena, semmoinen ajatus, että vitsi kuitenkin meillä kostaa ton toisen puolesta. Ai että. Varsinkin kun näkee, että omaa lasta kiusataan. Siis semmoista murhahimoa en ole kyllä ikinä tuntenut, kun silloin kun yksi 5-vuotias mun samanikäistä, mä nitistän niin kuin katseella ton kakaran. Onneksi maailma ei totellut mua niin, että hän olisi tuupertunut siitä katseesta. Hirveä murhanhimo. Sitten siinä auta kuin hymyillä ja mennä sinne. Mitäs pojat tässä teidän kesken nyt tapahtuu? Onko tiukka tilanne? Onnistuin siinä kohtaa rauhoittua. Ja sitten tietysti se, kun oma lapsi on kiusannut. Pienoinen häpeä, että ihan joku aukko voisi tässä kohtaa niin kuin nielaistaa minut, ja sitten siinä ruvetta vakuuttaa. Tämä ei kyllä kuulu meidän arvomaamme millään tapaa, että emme hyväksy kiusaamista koko ajan, hirveä ajatus, kun mitä noi ajattelee musta. Se on hirveä häpeä, en tiedä, onko teille käynyt koskaan, pitänyt selvitellä omaa lapsen. Niin kuin, no niin. Siinä on kauhean vaikea olla puolueeton, ja kauhean vaikea yrittää niin kuin, jotenkin säädellä omaa viritystilansa ja yrittää vaan selvittää ja vakuuttaa, että tämä kaikki järjestyy. Mutta mä ajattelen, että tämä on ainoa keino, millä lapset voi oppia. He voi mallista oppia, jos he vaan siihen pyysivät, miten näitä asioita kannattaisi selvittää. Ja niin kuin mä tähän nyt viimeiseen olen laittanut, niin kuin, että toki silloin kun lapset oli ihan pieniä, niin joutui kotona selvittelemään 15 kahakkaa päivässä, mutta se oli silloin, että mä ymmärrän, että päivähoidossa ei jaksa niin kuin lässyttää jokaista riitaa läpi, että tulee myös niitä kertoja, että nyt tämä niin kuin tehdään näin ja ole hyvä ja poisto, opi jossain muualla sosiaaliset taidot, mua ei kiinnosta enää niitä opetella, että tämä on niin kuin nähty. Että myös itselle jotenkin armoille, että mihin kaikkeen pystyy. Mutta tähän pitäisi mun mielestä, jos vaan ikinä pystyy. Eli mun mielestä, kun lähdetään selvittelemään yksittäisiä kiistoja tai isompaa kiusaamisasiaa, pidetään vaikka neuvottelu vanhempien kanssa,
niin me ei voida toimia, jos me ei olla tarpeeksi rauhallisia. Kukaan ei kuule toistensa puhetta tai edes omaa puhetta, jos ei pysy tarpeeksi rauhallisena. Niin kuin just tämä avioriitaa tässä niin kuin vertasin, että se on ihan sama huutaa miehen kanssa varttitunti. En mä kuule häntä, mä kuulen vaan sen oman raivoni, enkä mä saa sanottua mitään järkevää niin kuin hänelle. Ja totta kai avioliitos nyt ihmiset voi huutaa toisille, mutta sitten jossain töissä se ei ehkä ole niin kiva, tai varsinkaan jossain palaveressa. Teillä varmaan toimii, mutta silti mä rohkaisen vielä siihen, että koska yleensä kuitenkin ei ole tarpeeksi monta ihmistä per lapsiryhmä, mutta kuitenkin joku toinen aikuinen, niin vaihtakaa rooleja. Vaihtakaa sä selvittelijän, kuka se selvittelijä on, jos tuntuu, että se oma stressitaso on liian korkea. Ottakaa rohkeasti niin kuin kaveri avuksi siihen. Että YYA tarkoittaa nyt tässä tätä yhteistyön avunannon sopimusta, että joskus, totta kai on erilaisia työyhteisöjä, mutta joskus näkee semmoista, missä on hirveä paine niin kuin olla tarpeeksi hyvä selvittäjä, tarpeeksi hyvä niin kuin työntekijä, että ei voi sanoa kaverille, että mulla nousee niin, nyt savu päästä, että oletko hyvä ja menet selvittämään, ja minä käyn, no kukaan ei saa käydä tupakalla, mutta minä käyn rauhoittumassa muuten vaan. Et mieluummin näin. Et pitäisi niin kuin mun mielestä suostua tunnistamaan, mikä se oma sen hetkinen, niin kuin, mä käytän sanaa stressitaso, mutta mikä se, että miten raivona mä oon tällä hetkellä, tai miten kyllästynyt mä oon tällä hetkellä, tai mikä niin kuin se oma intensiteetti on. Ja jotkuthan on semmoisia onnekkaita ihmisiä, toi on ihan viilipyttyjä. Arvatkaa kadehdinko ihmisiä. Kadehdin ihmisiä, joilla on tosi tuuhea tukka, ja sitten semmoisia, jotka on ihan viilipyttyjä. Minä en tule muuttumaan, 42 en tule muuttumaan. Jos teillä on se, joka jaksaa mennä, joka pysyy rauhallisena, niin okei, hienoa, ehkä häntä voi käyttää sitten enemmän työryhmässä. Ja sitten antaa jossain muussa hänelle sitten helppaus, kun tämä ei ole aina kiva. Ja minusta pitäisi niinku suostua aktiivisesti rauhoittamaan itsensä, joka menee sinne tilanteeseen. Koska ainakin itselle käy, vaikka en tee teidän työtä, mutta muissa tilanteissa, että kun se, niin kun, että kun valmistut taas noi on tuolla, taas toi tekee ton, kun lähtee tällä ajatua sinne, lähtee valmiiksi niin kun virittyneenä silleen, sit siellä on niin kun jäähyttämässä tai muuten rankasemassa, ja siellä ei, niin kun, ei säily se maltti siinä tilanteessa, eikä kuule mitä lapset sanoo. Mut kun on hektistä se elämä ja arki ja työ, niin se niin kun tuntuu, että ei ole käyttää sitä puolta minuuttia tai 10 sekuntia edes, että rauhoittus. Niin mä käytän siis tämmöisiä yksinkertaisia, että mä vaan hengitän matkalla sinne. Kun mä otan ne 3 askelta, niin pidän huolta, että mä hengitän nopeasti. Sori, tämä on mun balettiliike, millä mä sitten muuten myös rauhoitus. Jos mulla on enemmän tilaa, mä lähestyn näin sitten. No niin, lapset, mitä täällä tapahtuu? Joo. Jos on enemmän aikaa. Tai sitten voi käyttää tai väriä tai mielikuvaa. Mulla on yksittäisiä mielikuvia, joihin mulla on latautunut niin kuin mielen rauha. Jos mun pitää nopeasti mennä tilanteeseen, mä äkkiä ajattelen sen ajatuksen ja sitten mä menen. Sillä pystyn niin kuin laskemaan itseni. Mulla se on tämmöinen, voin jakaa sen nyt tässä, mutta siis se on tämmöinen ajatus siitä, kun on kesällä jo vähän myöhäiskesä ja niin kuin iltayö, myöhäilta. On laiturin reuna, se on ihanan tyyni se järvi. Ja sitten hetkeen ennen kuin siitä sukeltaa ja putoaa sinne veteen. Kun sen on tavallaan itselle ottanut, mikä se kullakin on se oma mieli, kun itselle ottanut, sen pystyy nopeasti niin kuin käymään läpi, saamaan ikään kuin se tunteen, ja sitten pystyy menemään siihen toisin. Mutta tämä täytyy malttaa tehdä, koska hirveän usein meille käy niin, että me mennään niin kuin purkamaan niitä omia tunteita niihin lasten sosiaalisiin tilanteisiin. Eikö niin, että meillä on kertynyt jo jotain, ja sitten aikut tuolla on mehevä lapioriita, nyt mä pääsen siihen kasvattamaan. Eikö niin? Ja silloin se ei auta niitä lapsia, silloin tapahtuu asioita, mikä ei liity oikeasti heidän välisiin suhteisiin, vaan me vaan käytetään oman stressimme niin kuin säätelijänä. Tavoitatteko te, mitä mä tarkoitan? Niin, ja sitten me ollaan mukaan, tollon kaverivaikeuksia. No ei silloin ole, mutta aina kun se on ollut siellä lapparin kanssa, niin mä näen, täältä tulee. Että täytyy muistaa katsoa, koska näin se roolitus käy. Mulla on itse tosiaan, koko ajan puhun perheestä, mutta mä haluan kuvata, että mulla on niin kuin siis 3 lasta, jossa yksi on se kaikkein vilkkain. Jos mä haluan purkaa stressiä, niin kyllä hän jotain tekee. Hän tulee seuraavan 5 minuutin aikaan tekee jotain, mistä mä saan kyllä jäkättää, jos mä haluan.
niin sitten hänestä tulee ikään kuin helposti syntipukki. Ja näin tapahtuu myös siis lapsiryhmissä ja toki myös työryhmissä. Että tätä täytyy niin kuin malttaa lähteä purkamaan. Lankutus auttaa myös, mutta siihen on harvoin aikaa. Joo. No, nyt me olemme kaikki siis rauhallisia, aikuisia. Sitten me tullaan siihen konfliktitilanteeseen. Silloin mun mielestä myös lapset täytyy aktiivisesti ensin rauhoittaa. Minusta on älyttömän tärkeää lähteä opettamaan myös heille, että sitten vasta, kun kaikki on rauhallisia, me pystytään selvittämään tämä asia. Et aina ensimmäinen askel ei ole se, että kerrotaan, kuka teki väärin. Ei tarvitse mennä niin kuin nimeämään niitä tapahtumia, mitä siinä on mennyt, vaan toteamaan, että hei, nyt täällä on tilanne päällä, nyt rauhoitutaan kaikki. Ja jokaisella on eri tyylejä. Tähän usein pyritään sillä jäähyllä, että laitetaan toinen sinne jäähylle, mutta kun ei se lapsi, se ei ole aktiivista rauhoittamista, että hänet jätetään yksin rauhoittumaan. Se on liian kova tavoite. Että aikuisen pitäisi tehdä sitä aktiivisesti. Ja mä itse esimerkiksi käytän, kaikille se ei toimi, mutta käytännössä pystyn sitä, että mä niin kuin puhun sitä tilannetta. Oho, onpas täällä, no teilläpä on kova myräkkä. Oho, kun toinen itkee ja toinen ei rauhoita, kaikki tuuppa tähän näin, joo, tuussa tähän näin, katsotaan, miten me saadaan, no niin, hengitelläs vähän. Et todella niin kuin näin. Ja vaikka sitä tuntuu, että siihen menee liikaa aikaa, niin okei, mutta tämä on jotain, mikä ikään kuin jää lapsiin. Se jää heille sinne. Se rakentaa sitä kykyä rauhoittaa. Sen sijaan te teette sen saman asian niin kuin 5 vuotta, kun hän on päivähoidossa. Mä usein sanon myös, miettikää, onko tarvetta tai ei, mutta koska mä oon niin kuin ilmiasulta, niin kun mä tuun tilanteeseen luonnollisesti, niin mä oon aika vihaisen näköinen, niin mä sanon sen sijaan, en ole vihainen, en ole nyt kenellekään vihainen, rauhoitetaan tämä ihan kunnolla. Et monesti musta lapset ei osaa selvitellä tilanteita, kun ne pelkää niin hirveästi, että niillä ollaan vihaisia tai että heitä rangaistaan. Ja sitten, se oli toi. Mä sanon, että en ole vihainen, en aio rangaista ketään, ja se oli minä. Et on paljon helpompi myöntää se oma osuutensa, kun ajattelee, että mä tulen hyväksytyksi. Ja kun sen oman osuuden on voinut myöntää, sit päästään rakentamaan niitä, jotka oikeasti rakentaa kaverisuhteita ja sosiaalisuutta. Sit voidaan ottaa käyttöön se toisen näkökulman huomioiminen. Et perustilanne mun mielestä on se, missä jos nyt Ville löi lapiolla Sannia, niin sitten Villelle sanotaan, että ei saa löydä lapiolla ja toi on väärin ja Ville teki tuhmasti. Kato nyt, kun Sanni itkee. Sanni on ihan itkunut. Etkö Ville yhtään ymmärrä Sannin tunteita? No mitä tässä tapahtuu? Kenen tunteet ei ymmärretä? No ei kenenkään, mutta eihän se Villenkään tunteet silloin ymmärretä. Tai kun se on ihan turha mennä jäkättää Villelle, että etkö sä huomaa, miten paha mieli on Sannilla, kun Ville on siinä pahalla mielellä ja aikuinen vaan antaa tulla. Et sen sijaan rauhoitutaan. No, tämä, mitä kuka kertoo ensin. Oletko sinä edes nähnyt näitä, olisi minä koko ajan seissyt pää siinä tiellä. No, niin. No siis mitä vaan tälle vuoropuhelun kautta. Kuka kertoo ensin, mitä tapahtui. Ja siis totta kai 3-vuotiaan kohdalla hankalaa, isompien kanssa tosi paljon helpompaa. Kuka kertoo ensin? Sitten hän kertoo, muut eivät keskeytä, muut eivät rupea niin mutku. Sanotaan, okei. Okay. Mä kuuntelen sut ihan kohta, mutta kuunnellaan ensin hänet. Ja ihan loppuun asti se tarina. Et ei ole kiire kasvattaa näissä tilanteissa. On kiire kuunnella tämän lapsen oma kokemus. On kiire saada kiinni siitä, että miten hänen niin kuin mielessään ja maailmassaan tämä tilanne rakentuu. Miksi hänen mielestään oli oikeutettua haukkua toista, tai jättää toinen pois leikistä, tai piilottaa sen kengät, tai jotain muuta. Ja se, mitä mun mielestä niin kun ehkä, että silloin kun meillä on kiire kasvattaa, niin me niin kun ei huomata olla empaattisia myös sille väärin tehneelle. Mä en tarkoita, että tarvii loppuun asti pääkallellaan lässyttää, mutta silloin kun lähdetään tekemään näitä selvittelyä, niin sanot, ai sä suutuit, ai sen takia sä piilotit ne kengät. No nyt mä tajun, joo, eli sä olit vihaneen. Joo, no jos mä olisin ton tajunnut siinä kohtaa, niin taas varmaan mennyt eri tavalla. Että täytyy jotenkin kytkettyä lasta niihin tunteisiin ja ajatuksiin, mitä hänellä on. Mutta se on vaikeaa, kun useinhan myötätunto on sitten
jonkun myötätunto on sen puolella, joka on kiusannut, ja jonkun myötätunto on sen puolella, joka on tullut kiusatuksi. Pitäisi muistaa olla kaikille empaattinen. No sitten tämä seuraava dia, tämä on ikään kuin tämmöistä ratkaisukeskeistä ajattelua. Onko muksuoppi teille tuttu? Monet nyökkä, joo. Mä ajattelen, että se on tehokasta. Vaikka se mun niin kuin peruskoulutus ei ole ikään kuin ratkaisukeskeinen, niin mä ajattelen, että se on niin kuin tehokasta tässä lasten kohdalla. Eli se ajatus, että lapsi, joka kiusaa, ei vain ole oppinut vielä niitä taitoja, jolla ollaan toisten kanssa kohteliaasti. Ei niin, että hän on kiusaava, hän ei vaan oppinut niitä taitoja. Ja sen sijaan, että hänet määriteltäisiin niin kuin kiusaajaksi nyt esimerkiksi, niin hänet voidaan määritellä Villeksi, joka opettelee tätä taitoa. Ja nyt me kaikki saamme olla Villelle avuksi. Ville, tässä me ollaan valmiina auttamassa. Mitä sä tilaisit meiltä? Näin vähän karrikoiden. Tai jos se lapsi, josta on huolta, on se, joka on hirveän ujo, näin määritellen, niin hän ei ole vaan oppinut vielä niitä taitoja, millä haetaan kaveria leikkiin. Miten me voitaisiin olla sulle avuksi? Miten me voitaisiin lähteä tätä harjoittelemaan? Et sen sijaan, että vaaditaan lasta olemaan jonkunlainen, mihin hän ei pysty, niin määritellään yhdessä lapsen kanssa, että mikä on se taito, mitä hän opettelee, ja miten me muut voimme olla avuksi. Tehdään konkreettisia niin kuin virstanpylväitä, mitä kohti mennään. Ja sitten juhlitaan sitä edistymistä. Mä itse käytän vähän isompien kohdalla esimerkiksi tällaista saduttamista, missä se, ja tämä nyt sopii vain semmoiselle lapselle, jolla on jo kehittynyt empatiakykyä, on jo kehittynyt niin kuin mentalisaatiokykyä, kykyä ajatella toisen ihmisen puolesta. Käytän tämmöistä sadutusta, että jos tässä on nyt se kiusannut lapsi, näin sanotusti, niin kerropa, miten tämä tilanne menee. Mä kirjoitan tämän ylös. Ja sitten mä kirjoitan sen kaiken. Ja sitten mä sanon, että kokeillaanko niin päin, että nyt jos Ville kiusasi Sannia tässä esimerkissä, niin kokeillaan Ville nyt niin päin, että kuvittele, että sä oot Sanni ja kerrot tämä tarina niin päin. Että Ville sanoi, minä olen Sanni, olen eskarilainen tyttö, olin pihalla leikkimässä kun, ja sitten mitä tapahtuu. Isommin lapsilta toimii paremmin, mutta jos on semmoinen hyvin kehittynyt eskari, niin voisi pystyä jo tähän. Ja siinä ei lähdetä eikä syyllistämään eikä muuta, mutta katsot, pääseekö hän yhtään niin kuin siihen käsiksi, mikä se oli se toisen näkökulma. Tai miten hän sen, näki. Tätä voi koittaa kotonakin sitten parisuhderiidan kanssa. Olen Janna Rantalan aviomies ja olin keittiössä laittamassa asioita koneeseen, kun vaimo tuli paikalle kertoa, että väärin menee tai jotain muuta. Et on totta kai tärkeää selvitellä, niin kuin mä tässä näytin, että miten tämä asia meni ja aijaa, sä suutuit tuosta ja sen takia sä tönäsit ja näin edelleen. Mutta sitten kantsis siirtyä suht pian siihen, että annetaan tämän, miten tämä meni jäädä tähän, mutta miten me siirrytään kohti, että ei tapahdu uudestaan. Käytäisi enemmän niin kuin siitä selvittelystä aikaa siihen, että miten me voidaan auttaa, että tämä ei toistu. Et kun se, kun jankataan vaan, että miksi sä teit noin ja tiedätkö sä, että noin ei saa tehdä, niin se on myös syyllistämisen kehä, joka ei yleensä auta lasta niin kuin eteenpäin elämässä tai ketään ihmistä tietenkään. Et kyllä me tiedetään, kun me ollaan mokattu. Ei sä tarvitse tulla niin kuin naamaa hieromaan enää, että voidaanko sen sijaan sopia, että miten siirryttäisiin tästä eteenpäin. Mutta et silloin pitää malttaa siitä omasta rankaisemisen halustaan niin kuin päästää irti ja lähteä toimimaan niin kuin lapsen apuna. Ja myös siinä saduttamisessa sitten, jos käy tätä niin kuin tilannetta läpi, niin sitten mä mietin kanssa, että mikä on se kohta, missä olisit voinut vielä tehdä toisin. Et jos sä nyt lähdet takaisinpäin, niin tuossa oli tuo kohta, kun sä halusit sen lapion. No ei se kolmasosa sanoa, mutta tyyliin sä halusit sen lapion. Mitä sä olisit voinut tehdä? Sanoit, että mä pyysin. Okei, ja hän ei antanut. Mitä sä vielä olisit voinut tehdä toisin? Löytyykö sieltä niin kuin vaihtoehto? Ennemmin auttaa sitten näissä. No sitten kun lähdetään miettimään, että miten voisi tehdä ensi kerralla paremmin ja miten aikuinen voisi olla avuksi seuraavalla kerralla, niin sitten täytyisi myös niin kuin jotenkin niin kuin suostua niin kuin huomaamaan niitä kohtia, missä lapsi tekee toisin. Eli hirveän usein mun mielestä käy niin, että kun on vaikka kiusaava lapsi tai kiusattu lapsi, niin sovitaan vaan jotain epämääräistä, ei hei kiusata enää. Sitten ollaan viikon päästä tosi ällistynyt, että kun taas se kiusasi.
vaan kun just sovittiin. Että onko lasta autettu siinä kohtaa siihen? Mistä mä oon huomattu, että hän yrittää paremmin? Eli tätä pitäisi todella aktiivisesti niin kuin semmoisen lapsen kohdalla tehdä. Miten huomaa sen hyvän ja iloitsee siitä, että hän yritti. Miten rakentaa tilanteet, jos hän pystyy onnistumaan ja niin kuin käyttäytymään hyväksytyllä tavalla. Käytän tälleen tätä lapioesimerkkiä, mutta että miten lasta autetaan hyvää kohti, kun hän on siinä hiekkalaatikolla ja sitten hänen silmät kiiluu taas sitä keltaista lapiota kohti, niin mennäänkö siinä kohtaa sitten, että no niin, kohti se taas pamauttaa sitä. Ville, et saa lyödä, et saa mennä lyömään niin kuin silloin viime kerralla. Niin tämähän ei ole hyvän, eikö niin huomaamista, vaan siihen voi mennä sille, nyt Ville, hyvä, hyvä, mä huomaan, että sä haluut tuon keltaisen lapion. Miten käy, maltatko olla ottamatta? Jes, Ville, jes! Eikö niin? No vähän karriko, mutta täällä asenteella pitäisi niin kuin mennä. Et eihän te voi jokaista konfliktiin mennä, mutta se lapsi, joka on jo menossa sinne kiusaajan rooliin, niin hitsi, kun sinne pitäisi mennä enemmän rinnalle. Katso, nyt sä valitsit toisen. Upeeta. Kuka on kiinnostunut? Se Villen perässä kulkee kaikki ulkoilutilanteet ja häntä kannustamassa, niin aika harva. Eikö niin? Se on tosi vaativaa ja raskasta. Mutta tällä me voitaisiin auttaa huomattavasti enemmän. Ja sitten kun on ollut se onnistumisen kokemus, niin sit sitä pitäisi lihavoittaa. Miten upeasti se meni hitsi se viime, tai ei nyt kannata hitsiä, mutta miten upeasti meni se viime ulkoilu. Se oli kyllä mainio, että ihan pystyit olemaan siihen hiekkalaatikorealle. Kyllä mä olin ylpeä, tiedätkö, kun mä katselin. Kerrotaanko iskälle tänään? Kerrotaan. Eikö niin? Tämmöistä puhetta ainakin itse kuulee paljon. Ihmiset omat lapset ovat olleet sitten pulassa ja on pitänyt lihavoida sitä onnistumista. Mutta tämmöistä kannustavaa puhetta, että se ei jäänyt siihen, että no okei, no tolla kertaa se pystyi, mutta ei se jatko sitten enää. Että ei yksi pääsky enää kulkaa kesää tee. Että ei niin kuin jää semmoiseen kierteeseen, missä se hyvä, mitä se lapsi yrittää, jää huomaamatta. Mä tästä jäähystä joudun sanoa. Mä en tiedä, käyttääkö sitä enää, kuinka monet paikat ei käytä. Kannattaako enää saarnata? Saarnaako? En tiedä, oletko seuranneet keskustelua, mutta julkisuudessa olevien, niin kun, mähän en ole kasvatusalan ammattilainen, haluan huomauttaa, mua aina niin kun tituleerataan kasvatusalan ammattilainen. En ole ollenkaan, olen lastenpsykiatri. Mutta että keskustelijat, julkisesti kasvatusasioista keskustelevat ihmiset, niin on ehkä osa jäähyn kannalla ja osa ei. Ja minä en ole jäähyn kannalla tai ylipäätään rankaistamisen kannalla juuri sen takia, että se ei kehitä sen lapsen mentalisaatiokykyä. Hän ei saa sitä jäähystä mitään niin kuin käsitystä sitä, miten tässä olisi kuulunut toimia. Ja mitä pienempi lapsi, sitä ällistyttävämpää hänelle on se, että miksi hän on täällä jäähyllä. Ei hän käsitä sitä. Jos sä nappaat 1,5 vuotta ja sanot, hyi, ei, ja nyt tonne istumaan 3 minuutiksi, niin todennäköisesti hän on ihan niinku, mutta sitten hän niinku ilmaisee sen niin, että hän tulee pois sieltä. Eikö hän koeta sanoa, että ei, käsitit väärin tämän. Sitten mä sanoin, ei, kato kun on uhmakas, ja viedään takaisin. Tosi kovapäinen, 30 kertaa vein. Sitten se usko. Kuka siinä on kovapäinen, kuka? Eikö niin? Siinä on 2 kovapäistä. Ei itsekään niin kuin opi siinä mitään. Et hirveän pienten jäähyttäminen, ihan niin kuin kukkua. Ja minä ajattelen, että jäähyn, niin kuin se, mitä me siinä yritämme, on se, että me aikuiset ollaan keinottomia, kukapa ei olisi siinä tilanteessa, ja me ei jakseta opettaa sitä asiaa, tai me kuvitellaan, että sen lapsen kyky ajatella on jotenkin niin helkkarin kehittynyt, että se tajuisi, mitä hänen täytyy miettiä siellä. Ja sitten mä oon nähnyt, valitettavasti myös tilanteita, missä lapsi, jolla oikeasti ei vielä riitä, hänellä on esimerkiksi kielellinen erityisvaikeus, hän ei vilpittömästi ymmärrä, mitä häneltä pyydettiin. Että hän ei jätä tekemättä asioita uhmatakseen, vaan hän ei tajua, mitä piti tehdä. Ja sitten hän istuu jäähyllä. Niin näin ei voi niin kuin mennä. Et se on sitten jo tosi, tosi väärin. Ja se ei opeta mitään. Että totta kai on tilanteita vaikkapa ruokapöydässä, jolloin voi sanoa, että hei, et nyt sun täytyy käyttäytyä paremmin tai sä joudut poistumaan pöydästä. Mä autan sua käyttäytyä paremmin, että saat mahdollisuuden. Mä tarkoitan, etteikö lapsen pitäisi antaa tehdä mitä tahansa tai etteikö häntä voisi poistaa tilanteesta. Mutta tämä jäähy, missä istutaan niin kuin miettivä, jos se tuli tehtyä, niin en kannata.
osa käyttää jäähy-sanaa siitä, että ollaan lapsen kanssa ja rauhoitutaan hänen kanssa vaikkapa niin kuin vierekkäin tai sylikkäin istuen. Se on mun mielestä ok, mutta mä en käytä sit sanaa jäähy. Musta se on joku rauhoittaminen tai sylihoito tai jotain muuta. Et tämä jäähy, mihin tässä viittaan, on se, että lapsen pitää mennä yksin erilliseen tilaan rangaistukseksi. Ja osalla lapsista jäähy toimii siksi, että he on niin häpeä herkkiä. Että se on hirveä häpeä joutua jäähylle. Ja se, he oppii ikään kuin kerrasta tai parista sillä. Ja osa oppii sillä, että se suhde, varsinkin vanhempaan, on ollut tavallaan niin, se on niin tärkeä lapselle, että lapsi ei halua tuottaa vanhemmalle minkäänlaista mielipahaa. Niin sitten hän ajattelee, että no, et eihän sitten tee enää koskaan, ettei niin kuin äidille ja isille tule paha mieli. Mutta sehän ei ole semmoista sosiaalista tai sitä oppimista. Lapsi oppimista säätelee niin kuin sitä omaa käytöstä ja tunnetilaa. Et ajattelen, että aikuisen täytyy pitää huolta omasta mentalisaatiokyvystään. Aikuisen täytyy pystyä asettumaan siihen lapsen asemaan. Täytyy pystyä miettimään, että tajuskohan se oikeastaan, mitä mä tarkoitin, tai autoinko mä häntä toimii tässä, tai miltähän se hänen mielestä tuntui tämä tilanne. Et jos huomaa, että tämä kyky katoaa, tietysti, jolla ei ole koskaan tietenkään kehittynytkään, moni on naimisissa semmoisten ihmisten kanssa, mutta sitten jos se on joskus niin kuin se kyky ollut ja se katoaa, niin mä ajattelen, että silloin on ehkä joku, onko joku elämänkriisi ehkä menossa tai onko liian stressaantunut työstä tai mikä se, että katoaa niin kuin empatia, myötätunto, kyky nähdä toisten näkökulma. Niin silloin kansi huolestua itsestään ja miettiä, että miten mä voisin voida paremmin, että mä voin olla tässä työssä. Ja. Jos on niin kuin alle 3-vuotiaiden ryhmä, ja tuota, niin siellähän on sellaista ihan niistä kuvista, joo, otetaan käsistä, niin tavallaan onko se sielläkin samanlainen, eihän siellä nyt tietenkään mitä tapahtuu, kun lapsi voisi sanoa, mutta tavallaan aikuinen, kun sitä tilannetta niin kuin, tavallaan sanottaa lapsille, puhuu ääni, että tuli paha mieli ja noin ei voi tehdä, vai mikä siinä on? Juuri näin mä tekisin. Ihan todella, todella niin kuin alusta alkaa, että kyllähän se kestää niin kuin joku sen. Kiitos, joo, niin se ei kuulu. Eli hän kysyi sitä, että jos on niin kuin alle 3-vuotiaiden ryhmä, jos lapset ei nyt silleen vielä puhu, mutta tapahtuu kaiken maailman tönimistä ja kädestä ottamista, niin miten siinä kannattaisi toimia, että sanottaako aikuinen vai miten, niin minusta sanottaa ilman muuta koko ajan niitä tilanteita. Ja pienempien lasten kohdalla mä oon tehnyt sitä esimerkiksi, että se, jota on kohdeltu väärin mun näkökulmasta, mä ensin lohdutan häntä ja pidän sitä väärin tehnyttä siinä vähän niin kuin tässä niin kuin käsivarren mitan päässä osoittaakseni, että, mä, niin kuin, että positiivista huomiota tässä tilanteessa saa se, jota on kohdeltu väärin. Ja sitten mä käännyn sen puoleen, joka on tehnyt väärin ja on myös hänelle empaattinen. Koska se, mitä jos Ville jälleen lyö sitä 2-vuotiasta tällä kertaa. Mikä sen tytön nimi oli, kun mä unohdin? Nyt se on Silja. Ville lyö Siljaa lapiolla. Niin se, mitä tekisi mieli tehdä, on antaa Villelle kaikki huomio. Hyi Ville, et saa tehdä. Silloin mä vahvistan sitä Villen saamaa huomiota ja Villen saamaa, vahvistan se käytösmallia. Niin sen sijaan mä sanoin, voi ei Silja, löikö Ville sua lapiolla? Voi ei, rauhoitu taas nyt. Ja enkä päästä sitä Villeä siitä pois. Mut käännän niinku sen huomioon pois. Mutta sitten täytyy totta kai olla tarkka, että kyllähän sekin, jos me aina hirveän myötätuntoisesti juuri yhtä lasta lohdutetaan, silloinhan me roolitetaan hänet niin kuin kiusatuksi, että hän on se, jota aina tyrkitään ja joka aina saa sillä huomion. Tavoitteessa mitä mä tarkoitan, että myös siinä täytyy niin kuin varoa se, että miten niitä lähtee niitä tilanteita. Mutta enemmän pitäisi sanottaa, enemmän pitäisi niin kuin puhua lapselle sitä mielenkieltä, puhua sitä, että voi että, tuliko teille riitaa, suutuiko sä ihan, jotta he saa sanoja sille, että mitä tässä tapahtuu. Haluaisitko sitä, että mitä mieltä saat siitä, kun aina sanotaan lapselle kyllä anteeksi? Sitä mä just samaa meinasin. Että pitääkö lapsen heti pyytää anteeksi, kun mä mietin itseäni, että kun mä suutun, mä oon ihan raivoissa, niin mä voin niin kun mennä sanoa, että hei anteeksi nyt. Muru, että mä nyt sanoin sulle näin. No mitä, anteeksi! Niin, koska en mä tarkoita sitä sinulle. Niin, juuri näin. Niin mitä mieltä sä olet tästä asiasta? Joku ei pyydä ollenkaan koskaan, vai kuinka olet? No nyt sun on pakko pyytää anteeksi. Mä en tiedä, mennäs mä kehtais sanoa tätä julkisesti, mutta ei, voi,
niin. Toiset pakottaa, että vartin seiso siinä, että pyydät anteeksi. Mä ajattelen, että anteeksi sana on niin kuin roimasti yliarvostettu. Että musta sitä ei pidä vaatia nimenomaan, vaikka se on tavallaan sitä, niin kuin, että siinä yritetään opettaa, että sanotaan kiitos, sanotaan näkemin, sanotaan anteeksi. Mutta usein käy niin, että kun, jos mä oon jo vielä aikuisena raivoissani sille Villelle, niin mä käytän sitä anteeksi pyytämisen kasvattamista keinona nöyryyttää Villeä, koska mä oon itse vielä niiden omien tunteitteni niin kuin vallassa. Nyt pyydän, sit siinä, niin kuin, nyt me seistään tässä vaikka miten pitkään, kunnes sä pyydät anteeksi. Ja mä en huomaa, että mä itse ylläpidän sitä Villen niin kuin tunnetilaa myös sillä omalla raivokkuudellani. Että eihän Ville voi rauhoittua, kun vieressä on helkkarin kireä aikuinen, joka yrittää pakottaa hänet tekemään jotain. Eikö niin? Niin perheessäni pyydetään jo anteeksi, mutta silloin pienempänä. Niin sitten mä sanoin, että voi vitsi, että taisi anteeksi pyynnön paikka. Tai sitten mä sanoin, pystyttekö tekemään sovinnon? Että niinku, et ei niin, että tuo pyytää anteeksi, vaan pystyttekö tekemään sovinnon? Ja sitten nyt, kun he on isompia, tosiaan eskellä, mä sanoin, että mun mielestä tässä kantsis pyytää anteeksi. Niin kyllähän he sitten menee pyytää. Mutta minusta se niinku sovinto on niinku kivempi. En mä siis sormen koko ajan parisuuden esimerkkejä mieleen, mutta kyllähän se, niinku, eihän sun tarvi aina jokaisen riidan, anteeksi rakas, olen todella pahoillani, että loukkasin sinua näillä tunteilla, niin eikö se riittää, että halaa tai sitten jotain vielä kivempaa. Niin sitten tietää, niin, että eikö niin, että tämä oli nyt tämä sovinto. Että anteeksi on kuitenkin tosi pieni verrattuna siihen, miten hauskaa voi olla sitten sopia aikuisten kesken asioita. Näin, joo. Ja sitten mä voin sanoa joskus vaikka, että tämä on semmoinen kohta, missä on tapana pyytää anteeksi, että onnistuuko se sulta nytte. Ja jos hän sanoo ei, mä sanon, että voiko sä, että rauhoitut vielä ja mietit uudestaan ja katsotaan. Että ei, niinku, ei nöyrytä niinku sulje sitä anteeksi pyynnön tietä, vaan pitää sitä auki, että palataan tähän vielä myöhemmin. Ja musta on myös tärkeää tuohon, mitä sanoit näissä sosiaalisissa suhteessa kaverituissa, että joku on pitkään vihanen, mutta ei pitäisi antaa sen niin kuin sotkea elämää. Että antaa hänen nyt olla sit vihanen vielä ja nyt palataan myöhemmin katsoa, että pystyttekö nyt yöleikki yhdessä vai ei. Et ei pidä myöskään musta pakottaa niin kuin luopumaan siitä omasta olosta, kun jotkut lapset on kauhean pitkä vihasiiksi, niin jotkut aikuisetkin. Sitten se harmitaan, että miksi toi vieläkin sitä eilistä niin kuin droppaa mun tunnelmaa vieläkin ja jankkaa jostain eilisestä jutusta. Että, mutta hän voi olla siitä vielä loukkaantunut, ehkä hänen näkökulmansa ei ole kuunneltu tarpeeksi. Mutta tämä on sitä mentalisaatiokykyä, mitä mun mielestä pitäisi olla. Että huomaa myös, että enhän mä itsekään tässä tilanteessa ja miten niin kuin aikuisten maailmassa. Että uskaltaa lähteä pohtimaan, eikä näe sitä lasta vaan jonain, joka täytyy nyt kasvaa sellaiseksi kuin minä haluan. Hei, kysykää lisää, loistavaa, koska mä olen niin hölöttäväinen, niin tässä ehtii muutama sana, mä pistän nuo loput diat sitten nopsaan. Niin. Sitten näistä anteeksi pyynnöistä, että joskus lapsi on, niin kuin siis joutuu kiusattavaksi ihan niin kuin sen takia, että se on vahingossa tehnyt jonkun, niin sitä tehdään se kiusaaja. Eihän se pyydä silloin anteeksi ihan heti, joo, kun se on niin kuin tehnyt sen vahingossa. Niin. Joo, ymmärrän. Joo. Tässä mä just käytän usein pahoittelua, että mä huomaan, että sä oot omasta mielestä tehnyt väärin, mutta voihan sitä pahoitella, että tapahtui näin ja toinen koki sen niin kuin ikäväksi. Kyllä. Sanon pari sanaa vanhemmista vielä, tai tästä ikään kuin näistä työskentelystä, niin päästä. Joo. Kiitoksia. Sellainen asia, mihin mä törmään hyvin usein työssäni on, kun on monikulttuurisia lapsia ja he oppivat sitä suomen kieltä sitten eri tahtiin ja nyt sitä anteeksi-sanaakin tulee siellä päivittäin, niin he kuulevat sen sanan, mutta eivät pysty ymmärtämään sen tarkoitusta ja sitten kun sitä kielellistä ei ole, niin hehän hyvin usein tekee sen sillä tönimisellä tai sillä negatiivisella käytöksellä sen, että mitä ne haluaa. Mm. Ja sitten kun siihen ollaan lähestymässä, niin ne sanoo jo monta kertaa, että anteeksi. Niin. Mutta tiedostamatta, ja sitten kun sä käännät selän, niin taas sama ilmiö, anteeksi. Mm. Ja tämä on aikamoinen työmäärä, mitä joudutaan niinku tekemään sitten siinä, että miten me saadaan sille lapselle se hyvä päivä siitä, että se negatiivisuus ei tulisi siitä, koska muut lapsethan alkaa siinä tilanteessa just sit kääntää selän. Kyllä. Toi on se, joka kyllä kiusaa. Joo, niinpä. Ja totta kai siltähän se tuntuu. Näin se juuri on. Joo. Joo. Kumpa osaisin vastata, että hei, 3 kikkaa, tehkää näin, niin tästä se tulee. Että just tähän mun mielestä
niin kuin törmätään, niin sitten ei malta olla sanomaan, että se on tosi vaikea niillä mitoituksilla, millä tällä hetkellä työskennellään, niin lähtee sieltä auttaa sitä yhtä lasta sitten. Että mä oon koko ajan tietoinen, kun mä tätä niin kuin puhun, niin siitä ajatuksesta, että joo, ilman muuta, jos meillä on yksi aikuinen ja yksi lapsi niin kuin suhteessa, niin totta kai, me teemme kaikki mielellämme tämän, mutta mihin ne muut laitetaan siksi ajaksi. Mutta näihin täytyisi miettiä, koska se on aika syrjäyttävää, että sä et pääse sisään siihen kaveriporukkaan, että se on tosi vaikeaa. Ja sitten aasinsiltana tähän sit vanhemmatkin rupeaa kokemaan, että heidän lasta syrjitään, se ei saa kavereita ja aina sanotaan, että se tönii ja näin edelleen. Se on hankala. Mutta hei, pari sanaa vielä tosiaan näistä, että miten mun mielestä vanhempia otetaan mukaan pohtimaan näihin asioihin. Et se voi olla siis se, että sitten se tulee se Silja koti ja silloin mustelma tuossa ja joudutaan kertomaan, että tämä tuli nyt sitten Ville Lapiosta. Tai sitten, että on ollut jotain pidempi kestosta niin kuin ihan kiusaamiseksi sitten nimettyä. Niin musta se kaikkein tärkein, että pitäisi kertoa hirveän avoimesti niistä päiväkodin tapahtumista. Että, niin kun, että miten koko ajan muistaa se, että lapset on vanhemmilleen yleensä kalleinta ja rakkainta, mitä tässä maailmassa on. Ja he luottaa järjettömän paljon teihin, kun he antavat lapsensa sinne päivähoitoon. Eikö niin? Mä ainakin ajattelin, että mun lapset on oikeasti, joku oli kirjoittanut Hesariin tästä kolumni, niin mun lapset on kanssa kasvattanut päiväkoti. Että siellä ne on oppinut jonottamaan ja vaikka mitä muuta niin kuin tärkeää. Ja mun täytyy saada luottaa niihin ihmisiin, jotka hoitaa mun lasta. Mun täytyy myös kokea, että he arvostaa sitä. Eikö niin, että täällä tämä mun kullanmuru on. Ei se tarvitse palvoa, mutta se täytyy olla niin kuin sillä tavalla, että mä tiedän, mitä hänelle kuuluu. Se joskus, kun mä olin tutustumassa toiseen päiväkotiin, mä olin siellä päivän katsomassa niin kuin oman lapseni pärjäämistä ja sitten niin siellä oli yksi semmoinen lapsiparka, joka oli ekaa päivää, se itki koko helkkarin päivän. Se oli keinussa 1,5 tuntia pihalla, se itki siellä, minä siellä välillä, niin kuin, me menneet tähän päiväkotiin sitten noin hoitoon, minä siellä sitä välillä sitten heiluttelin. Ja sitten kun äiti tuli hakemaan tätä lasta, niin mä kuulin, kun hoitaja sanoi, että hyvin meni päivä. Mä menin oikeasti sanoa sille, että anteeksi, mä seurasin koko päivän, ei mennyt hyvin, sun lapsi on itkenyt koko päivän, mä en halua epäreilu, mutta sun täytyy tietää, millainen päivä hänellä niin kuin on ollut. Ei kukaan tee sitä tahalla, mä en tiedä, miksi tämä sanoo näin tämä hoitaja, mutta siis pitäisi reilummin sanoa, että on itkenyt ihan koko päivän. Eihän se ole kenenkään vika. Et pitää tietää, miten oman lapsella on mennyt, jotta tietää, miten sitten hoidetaan seuraavana päivänä. No sitten tämä nyt on selvää, että se kiire ahdistaa ja näin, mutta ei otettaisi isoja asioita läpi niin kuin siinä overraossa tai siinä hakutilanteessa vaan. Et kun usein henkilökunta sitten kun työnohjauksessa tapaa, niin sanoo, että me on sanottu monta kertaa vanhemmille, ne ei ota vakavasti. Mutta jos sä sanot siinä, että oltiin metsäretkellä ja sitten Ville töni taas Siljaa, niin eihän sä rekisteröi. Metsäretki, hienoa, kiva, näkyykö oravia? Et pitäisi sanoa, että nyt meillä on asia, missä täytyisi niin kuin puhua kunnolla. Et varsinkin vanhempi, joka on vaikea kestää, että oma lapsi kiusaa esimerkiksi tai tekee jotain muuta kiellettyä, niin hänen täytyy saada niin kuin tilaa ja mahdollisuus puhua siitä niin kuin reilummin. Ja nyt mä puhun vähän niin kuin työntekijän näkökulmasta, että kun on vaikeat tilanteet selvittää, niin aina pitäisi uskaltaa myös vanhemmille empaattinen. Eihän kukaan halua, että omasta lapsesta tulee kiusaaja. Ja sekin on hirveä, että jos kokee, että oma lapsi joutuu puolustautumaan ja tönimään. Että ei se kiusaa, vaan se töni ja puolustautuu esimerkiksi. Niin miten olla, että teillä on onpa raskas tilanne, niin kuin varmaan on. Ja mä sanon usein vaikka, että tämä on nyt, mä ihan huomaan, että mun ihan kurja sanoa tätä, mutta mä joudun nyt kuitenkin sanoa, että nyt on taas ollut tämmöinen tilanne Villenkaan. Mutta voidaanko me mitenkään niin kuin olla tässä avuksi, että ei ole varmaan kiva tulla hakemaan lasta ja kuulla taas niin kuin tätä samaa asiaa. Että reilusti siihen niin kuin pysähtyä. Et kun asioita selvitellään, niin olisi kauhean tärkeää, että kun mä en sano, että mä oon puolueeton, mä oon ammattilainen ja mä oon puolueeton, ei kannata olla puolueeton. Kannattaa olla joko kaikkien puolella, se on ihan eri asia olla puolueeton kuin kaikkien puolella. Ja kaikkein mieluiten pitäisi pystyä olemaan niin kuin minä työntekijä ja tässä sitten Villen vanhemmat ja tuossa vielä Siljankin vanhemmat yhdessä samassa rintamassa tätä ilmiötä vastaan. Et me kaikki aikuiset ollaan tässä miettimässä, että mikähän tämä juttu nyt on, kun Villellä on tällaista, Siljalla on tämmöistä, miten me voitaisiin auttaa. Että ei tule sitä niin kuin köydenvetoa ja vastakkainasettelua ja että syytetään jotakuta. Koska hirveän usein käy niin, että hetkinen, se oli tuolla aikaisemmin. Hirveän usein käy niin, että,
Et meille tulee, niin kuin, ollaan me sitten työntekijänä tai ollaan me lapsena siinä tilanteessa tai ollaan me kiusatun tai kiusaajan vanhemman roolissa, niin tulee hirveät häpeää ja syyllisyyttä ja ahdistusta ja pelkoa. Ja silloin on luonnollista, että ihmiset etsii syntipuki. Se on hirveän kiva, kun on joku, jota voidaan syyttää tästä tilanteesta. Sitten se on joku näistä yleensä. Helpoiten tietysti se on se lapsi, joka on tullut kiusanneeksi. Ei hän nyt ole kiusaaja, mutta hän tuli siinä tilanteessa kiusanneeksi. Mutta hänestä tehdä ihan mahdoton ja tuolla on varmaan käytöshäiriö ja äkkiä vaan piipaa ambulanssilla tuommoinen hullu pelle jonnekin hoitoon. Tai sitten se kiusatuksi tullut lapsi, no kun se on tuommoinen, ei se pitäisi vähän oppia puolustautumaan, että jos aina vaan ottaa iskui vasta, eihän tuossa tule niin kuin mitään. Tai se on joku vanhemmista, niin jos on se Rantalan poika, se äiti hän, kattokaa sitten kirjasta, en ihmettele. Eiks niin? Tai joku työntekijöistä, se on se, joka ei hoida hyvin, että se on aina siellä kulman takaa, se ei koskaan katso, mitä siellä tapahtuu, että en mä onko se työkykyinen, enkä varmaan vähän, tiedättekö te. Niin tämä lähtee niin hirveän helposti. Tai sitten se voi olla se päiväkoti, niin kuin mä tästä yhdestä, niin kuin mä sanoin, että emme sitten menneet siihen päiväkotiin. Yksi hoitaja mokas yhtenä päivänä, niin mä oon silleen, minä en mene tuohon päiväkotiin. Et sehän on ihan samanlainen. Miksei mä voisi voinut ottaa sitä enemmän sit puheeksi esimerkiksi. Tai sitten yhteiskunta tietysti voi olla myös syyllinen. Yhteiskunta on tasapäistää ihmisiä ja tekee kaikkea muuta tämmöistä. Saa lapset kiusaamaan toisiaan. No niin, joka tapauksessa joku syntipukki valitaan, ja tästä pitäisi päästä niin kuin yli sillä, että ollaan kaikkien kanssa samalla puolella tätä ilmiötä tarkastelemassa. Et saa syyttää, ja kirjoitetaan se ylös samalla tavalla kuin lasten kanssa. Pitäisi, juu, okei, selvä, on yhteiskunnan vika, se on totta, että se yksi työntekijä ei ollut silloin paikalla, kyllä, kaikki tämä on mahdollista. Mutta miten me voitaisiin nyt auttaa Villeä ja Siljaa, että tämä tilanne ei enää toistu. Että ei jäädä kiinni siihen, että mistä tässä on kyse, vaan miten me aikuiset päästään samaan rintamaan auttamaan. Et kyllähän myös me työntekijät, mä nyt ylennän teidät niin kuin nyt, tai itseni tähän teidän niin kuin roolit, me ollaan nyt tässä ylennän samaan pöytään meidät kaikki samaksi työntekijäksi, niin kyllähän mekin jäädään niin kuin sen kaikenlaisen vangiksi, mitä me tunnetaan ja pelätään. Ja aina vaikeita konfliktitilanteita selvitellessä tai lasten elämää selvitellessä, niin kyllä minussa elää myös niin kuin se lapsi. Kyllä mä muistan kaikenlaista omasta lapsuudestani ja pelkään välillä, että syyttääks vanhemmat mua tai tuleeko tässä nyt valitus tai uskallanko mä sanoa ja miten marssiiks noi ulos eikä tuu enää koskaan takaisin ja valittaako ne mun pomolle. Ja sitten tietysti on erilaisia kohtia elämässä, miten osaa työnsä missäkin kohtaa, onko heti aloittanut tai just aloittanut tai odotteleeko eläkkeelle pääsyä tai onko vähän epävarma vielä joistain asioista tai ajatteleeko, että kuuluuko tämä edes mun työhön tai ei. Mutta ei jäätäisi mekään tämän vangiksi, koska sitten me ei voida auttaa lapsia eteenpäin, että lapsetkin tuntee epävarmuutta ja miettii, että osaanko mä vielä. Me voitaisiin sanoa, että et sä osaa, mutta ei se mitään. Mä autan sua, hei, opetellaan tässä yhdessä ja mä jeesan sua. Viimeisestä diasta, kuten sanottu, maailma ei aina tottele meitä. Näin se on. Joskus Villet kiusaa Siljoja ja Siljat Villejä. Mutta me voidaan ainakin surra sitä yhdessä ja me voidaan iloitakin sitä yhdessä, koska on myös tosiaan hetkeä, jolloin olen todella kiitollinen siitä, että maailma ei tottele minua. Että myös katseet eivät voi tappaa 5-vuotiaista kiusaaja lasta. Eikö niin? Silloin ihan iloinen, että ne oli vaan mun tunteita, se oli vaan mun reaktio. Mä pystyn vetää sen alas ja selvittää tämän tilanteen rauhallisessa. Ja sitä lapset myös tarvii, jotta kaverisuhteet sujuu ja jotta kiusaaminen ei leviä. Kiitos. Kiitoksia Janna oikein paljon. Tästä tuli varmaan paljon mukaan vietävää sinne maanantaina sitten taas työpaikalle, kun palataan. Kiitoksia teille, että olette olleet mukana täällä paikalla ja siellä ruutujen ääressä ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Ja sanon vielä tuosta kirjoista, mulla on mukana niitä, jos joku haluaa ostaa, mutta nämä selailukappaleet toivon takaisin. Kiitos.